Moikka moi! Me kuvataan nyt tää kysymyksiin vastaaminen. Kysymysvideo. Kysymysvideo. Vastataan kysymyksiin ja siis me saatiin 19 kysymyksiä. Mä laitan Instagramiin, että kysykää meitä kysymyksiä ja blablabla. Niin me saatiin 14 kysymystä, mutta otettiin niistä 10 hyvää. Tai silleen. Mutta aloitetaan ensimmäinen kysymys. Mistä asti olette tuntenut? Mä tuun sitä 1-vuotiaasta asti ja sä tuun mä tunsin tuon 0-vuotiaasta. Mikä on toisessa hyvä ja paha asia? Tossa hyvä asia on se, että se on tosi rakastavainen ja paha asia on siinä se, että se suuttuu tosi helposti. Sussa on hyvä asia se, että sä esimerkiksi jos sä otat jotain ja mä en halukkaan tehdä sitä, niin sä niinku et oo heti silleen, että vaikka mä en enää tee mitään tai mä en tee mitään, vaan sä niinku sit keksit munkaan kaikkea, mitä voi tehdä niinku yhdessä tai mitä molemmat haluaa tehdä. Sut huono asia on ehkä se, että niinku sä tehdä kaikkea itse. Niin, sä haluat tehdä kaiken itse. Mitkä on teidän lempiemojit? Mun lempiemo on se tyyppi, joka hymyilee ja sillä aurinkolaiset päällä. Mun lempiemoi on se, mikä on se apina ja se tekee tälleen tai silleen. Mutta sitten menossa 40. Mitkä on teidän lempivärit? Mun on musta ja sininen. Mulla on vaan musta. Jos voisit olla viikon joku muu, kuka kautta mikä oli sitten? Mä olisin mun oma lemmikkikissa. Mä olisin ehkä joku tosi rikas ihminen, joka asuu tosi hienossa talossa. Ja niin. 6. Mitkä on teidän lempikuoret? Mun lempikuoret on nää. Tämmöset, missä on taas rekin aasi. Ja nää on tämmöset löysät ja nää on siis mun lempikuoret. Mun tällaiset, ne on ihan tällaiset liilat, ne on ihanan väriset mun mielestä. Tässä on tää reikä, tai tää, niin tästä näkyy se Apple-kuvio. Ja niin, tää on tämmönen aika venyvä tai tällainen. 7 lempielokuvat. Mun lempielokuva on ei mulla oikein oo mitään lempielokuvaa. Mun lempielokuva on ehkä, mikä se on? Se San Andreas tai se. Mun lempielokuva tällä hetkellä on Kätyrit. Ehkä. Kai, mut joo. 8. Mitkä lävistykset aiotte ottaa, jos otatte? Mä otan ehkä tähän lävistyksen. Tai sitten en, koska mä en kyllä hirveästi tykkää lävistyksistä, mutta kun mä niin paljon haluaisin tähän lävistyksen, mutta kun mä tiedän. Mä luulen, tai no mä ehkä tiedän, että mä en ota lävistyksiä, mutta jos mä ottaisin, niin mä ottaisin ehkä vaan napakorun. Mun paras vaate on tuolla jossain. Tän on mulla oikeastaan 2 parasta vaatetta, niin se on mun musta toppi. Tän on mulla oikeastaan 3. Mun musta toppi, mikä täällä. Sit mun ihanat shortsit ja sit mun semmonen ihana pupupaita. Mulla on mun yksi parhaista vaatteista. On nämä shortsit, joita mä käytän tällä hetkellä. Ne variantuivat tänään pyykissä vaalean pinkiksi, mutta ne on silti mun lempisortsit. Mitä yleensä teette päivisin? No, me katsotaan valkokankaalta elokuvia. Niin, kauhuelokuvia. Joo, mä ammun jousipyssyllä, tää ampuu Kiväärillä. Siis se tai on sitten pelataan pingistä. Niin, ja siis ei oo mikään oikea kivääri, että se ampuu pitää ilmakivääri, että se ampuu ihmistä tai oravaa tai lintuja. Siis meillä on vaan semmosia niinku kiväänuolia, mitä siis me iskaa meidän kanssa. Mutta siinä oli kaikki 10 kysymystä ja kiitetään kaikkia, jotka kysyivät meiltä kysymyksiä. Ja nähdään varmaan ensi videossa. Joo. Eli siis moikka!